niin, moro vaan taas. Tänään kuunnellaan vähän meidän murretta, koska kaikille on varmasti tullut selväksi, että meilläkin sellainen on. Jep. Ja tää on varmasti tosi hauska idea, niin kuunnellaan. Me ei olla tosiaan missään videossa sanottu, että mitä murretta me puhutaan, niin saatte nyt arvuutella. Niin, totta. Minkä alueen murretta tämä lieneekään? Toisaalta meillä voi olla kyllä sekoituksia niin kuin monesta eri murteesta. Laitettiin nyt muutamia semmosia tiettyjä murresanoja pakettiin. Ja siellä on myös hämyjä, koska mehän tykätään niinku, vähän niinku vitsailla tuolleen niinku muiden murteiden kustannuksella. Että niin. Vähän tolleen rempsästi, mutta Niin. ei me ehkä arjessa puhuta silleen. Tai who knows. Who knows? Ekana katsotaan kauan meillä meni Valheimin ykkösjaksossa, että tuli ensimmäiset murresanat. No niin, moro vaan taas. Tänään olisi luvassa Valheimiin Lidu Ein kanssa. Me ei olla tosiaan kumpikaan mitään tietoisia, että mitä tää peli pitää sisällään. 7 sekuntia meni Valheimin introsta ekaan murresanaan. Jep. Kyllä se on vaan niinku juurtunut. Niin on. Me ei itse huomata siis tota ollenkaan. Ei sitä huomaa. En mä niinku tässäkään huomaa, että paitsi nyt tietenkin kun mä sanoin sen, niin huomasin tässäkään. Niin. Mutta niinku, ei sitä normipuheessa niinku älyä. Ei silleen loppujen lopuksi hirveästi, kun ajattelee niinku YouTubessa niinku olevia tyyppejä, niin ei niinku kovin monella ole semmoista niinku selvää murretta. On tietenkin joillain, mutta moni tulee pääkaupunkiseudulta. Niin on, silloin ei oikein, mä tiedä kuuluuko mitään slangiakaan enää. No en mä tiedä. Silleen joku, faija, mutsi. Niin. Mä tiedän, jotain tollasia perussanoja, mitkä on silleen niinku muillekin silleen tuttuja. Onks nää sun lihoja? Ai paistumassa. Niin. No ei ne varmaan enää lihoja ole. Joo, ne muuttuu enää. Mitä me voidaan tehdä sillä rahalla? En mä tiedä, mut 70 rahaa. Niitä voi laittaa sitten, kun on tarpeeksi niin semmosia pinoja. Vittu, mitään muuta ei tehdä niillä rahoilla, kun tehdään pinoja. Mitään tehdään rahoilla. Siis se, että kato, jos sulle tulee esimerkiksi tälle puolelle oma huone, Siis näinkö helvetin pieni sitä tulee siitä huoneesta? niin sänkyhän sinne vaan tulee. Ja ehkä chesti. Tulee. Sä voit käydä kerää mulle matskuja, vaikka jos sulle ei aivot nyt pillä. Mä tuhon tän katoon. Nurkassa savua, kun se nuotio on tuolla, niin se savu tulee tosta. Mulla ei. Hirveästi tulee. Me sanotaan joka väliin tulee. Näkypähän. Mut se on perussana. Tulee. No niin, pistetään Mutta loput rahat sitten säilöön. Jumalauta, että rahaa kyllä piisaa. Näkyy joku. näkyykö? Näkyy. Joo, ei se mitään. Sä teet niin hyvää työtä. Just ei mitään. En mä kestä. Tää on niin niinku outoa Ei me nyt kattoo. voi enää lopettaa. Ei Olen niin. samaa mieltä. Tää on muutenkin outoa katsoa omaa Valheimin niinku pelailua, varsinkin tätä alkua. Ja kun mulla on toi niin paska niinku laatu tossa. FPS on vittu 3. Niinku oikeesti. Nyt tarvii lisää. Mehän tarvitaan 2 portaalia. Mihin me laitetaan? Täällä tulee tulee kaikki. Siihen pitää laittaa joku torchi merkiksi. No niin, nyt tuolla on taas noita surtlingejä lisää. Se tulee tänne! No tuossa varmaan tuli selväksi, että kaksoiskonsonantteja piisaa. Piisaapa piisaa. Tulee on niinku yleisin. Niin, no se on niin perus. Niin. Kyllähän kaikki sanoo, että niinku joku asia tulee. Mutta onko piisaa murresana? Mä en tiedä. Ei kai se, tai no en mä Kyllä kai kaikki tietää, mitä tarkoittaa piisaa. Nää on taas näitä. Tässä saattaa tulla muitakin tommosia Niin, ja murresanoja, toi me on ei niinku, tiedetä. en mä tiedä, onko tuo edes niinku meidän murretta vai mistä toi on, toi piisaa. Et sehän voi olla yleinen niinku monessa murteessa Niin. piisaa. Kyllä se on ihan perussana mun mielestä silleen. Voitte kuittailla sitten, jos tulee jotain, mitkä on murresanoja, ja me ei vaan älytä, koska tätäkin varmaan tapahtuu. Mutta meidän oma keksimät sanat ei ole murresanoja. Niin, Esim. ei. Rökääle. Joo, ei. Rökääle ei oo. Se ei ole murretta, se on. Sitä hitosta minä tiedän toisaalta. Niin, voihan se niinku tarkoittaa siis jotain, mutta niinku, se on kuitenkin silleen, niinku, ei ole tarkoituksella. Jep. Niin kato, jos tästä nyt jatketaan esimerkiksi niinku tänne päivään. Sä oot laittanut tuohon sitä jatketta. jatketta. Pylyväitä sinne. Pylyväitä. Kelepaako? Missä se karhu? BTS. johonkin helvettiin. Mulla ei ole yhtään tilaisuutta laittaa kamoja edes päälle, kun mun perässä on koko helvetin kööri. Tuli ainakin. Siis helvetiin on kyllä tosi yleinen. Kelepaa. Oh, voi viina! Tää on kyllä hyvä, että sun voi viina. Hevon helvettiä. Joo, mutta nyt jos tulee pahat paikat, niin oikeasti lähdetään niinku helvetin kyytiä pois. Tossa oli tosi monta niinku helvetin kyytiä, lähdetään helvettiin, mun perässä on helvetin kööriä. Sinne tulee semmosia ekstra vokaaleja, vähän niinku... Helveti on niinku silleen jotenkin,
Se tulee jotenkin ehkä siitä, kun silleen on niinku voi hele tai jotakin. Silleen, en tiedä, jos se on niinku hele, mutta niinku helvetin kyytiä tai helvettiin tai... No mä en sano, että se tulee siitä, mä sanon, että se tulee toisin päin. Koska mä ainakin oon sanomassa monesti, että helvetti, mutta sitten mä sanon vaan hele. Niin totta. Sanonkohan mä noita numeroita niin paljon tolleen? Mulla on kolme. Kun se tulee silleen niin nopeasti. Sitä ei välttämättä älyä. Jalaka. Siitä sä sanot ainakin, että jalakaan sattuu. Niin, totta. Poloveen. Niin. Pitääkö meidän lähteä oikeasti? Pitää meidän lähteä kahtomaan. Kahtoin tässä, että Spice Rack olisi kans aika helvetin hyvä. Tuokin saata sieniä, vaan pitää käydä keräämässä. Kahtoa. Mut mä en tiedä sanonko mä noin. Mäkään en tiedä, sanotko sä. Mä sanon kattoa. En mä mene kahtoa mitään. Mä menen kattoa. Joo. Entä kuhtua? Kuttua. Mut mulla tulee siis aina poikkeuksetta oikeastaan tulee, että kahtoin. Kattoin. Kuhtuin. No kuhtuin ehkä joskus. Niin. Silleen kuhtuun tuota koiraa. Mutta ei välttämättä. Mutta joo, voitte arvata, että onko meillä edes sama murre. Mä menen kattoo tän tönön. Ei vittu, täällä on näitä isompia möllyköitä. Ei kun tähän vaan potkaisee tosta keskinäpistä. Ei kun ota ase kätteen. Perse. Noita tulee ihan jumalaton määrä. No lähdetäänkö tästä nyt hiipparoimaan, yritetään Paroimaan. Tuota mä en kyllä käytä. No, missä se toinen on? Onkohan se tappanut sen perkelleen toisenkin? Vielä se kyltti, kun tohon osais laittaa. Niin. Ai, Söikö sitä peuran lihaa vai ei? Mitä sä sanoit? Söikö sen? söikö? Niin söikö. Kun mun mielestä sä sanoit mulle, että mäkin sanon silleen, mä en niinku kuule sitä. Halutaan välillä tehdä silleen, että ai että. Niin se on sellaista niinku, se on liioiteltu niinku silleen tahalleen. Jos sanoo silleen, että kyllä minä. Se on vähän silleen meemillä. Ei me nyt oikeesti silleen koko ajan puhuta. Niin, mutta tää on just tässä tää haaste, että onko tää nyt oikeeta vai onko tää nyt väärä. Niin, mutta vai. Mä en kyllä ehkä sano sitäkään. Voidaan todistaa tämä väite vääräksi. Ei voi. Aika nopeasti voidaan. Se on meemillä sanottu. Möllyköitä. Möllyköitä, mutta ei vae. Missä sä käytät sitä? Tämä vae tuo. Niin, mutta en mä sitä sano silleen vae. Tämä vai tuo. Niin, kun se on semmonen, se on I ja E semmonen välimalli. Sitä ei oikein pysty selittämään. Jaa. Joka tapauksessa I muuttuu Eksi tosi monessa tilanteessa. Välillä. Mutta se on mulla hankali huomata ainakin. Niin, mä en on myönnä se sitä. Ota siitä, isän käjeestä. Säjeestä. Kaijat sinä puuta. Nyt mä säikä, että tuleeko sieltä joku trolli, kun joku näkyy, että puu kaatuu. Vai niin, että D muuttuu mukaan Jiksi. No kyllähän se muuttuu välillä. Kyllähän se muuttuu. Niin kaajat on tosi niinku yleinen, mutta niinku, ei se aina. Ei se aina joo, se on tietyt sanat, missä muuttuu. Käjeestä, en mä kyllä käjeestä sano aina. Käestä. Mutta se oli ehkä vähän silleen meemillä kanssa käjeestä. Mutta käestä. Mä kyllä sanon välillä ihan tosissaan, että käjeestä. Tai käjeessä. Niin. Onko sulla kynä käjeessä? No mä sanon sen käjeessä. Niin. You are out of arrows. Hei, mun hauvassa on... Ei kun mulla on nuolia tässä. Tää on nyt niinku joku mun ihan oma juttu, tää D on V. Koska sun hauvassa. Niin. Dog. Hauvassa. Mutta kun hauvassa. No mut mä en sanois hauvassa, vaan hauvassa. Mut sehän on silleen häilyvä ero. Onko mitään muuta tästä? Rauvassa. Rauvassa. On. Rauvassa. En mä sano V. Rauva. Sulla menee... Voi Mulla hele. menee hauvassa, rauvassa. Sä sanot hauvassa, rauvassa. Mitä ihmettä? Kuuleeko kukaan näissä mitään eroa oikeesti? Niin siis... Mä kuulen ainakin. Miksi me ei vaan ajata tosta? Miksi me kierrättiin tuolta helvetin kaukaa? Miksi me ei ajata tosta niinku... No, lähde kokeilemaan. Tätä mä en myöskään myönnä. Kaukkaa. Mä sanon kaukkaa. 2 koolla. Kaukkaa. Ei oo kaukaa. Kaukaa, ihan varmaan. Se on kaukkaa. Ei vittu. Ei ole. Se ei ole kau. Tää on vähän niinku kaakao. Kaakao. Niin. No, mutta kaakao on vaan väärin. Ai kaakao. Mm. Kaakao. Mä sanoin kyllä pienenä kaakao. Tai silleen sanoin, koska se on vähän helpompi. Vois juo kaakaota. Niin, mutta toi on sama kuin toinen. Toinen. Niin se on semmoinen Toinen. välimalli. Toinen. Tää nyt on vieläkin ihan yksi täällä, niin mä laitan nämä kaikki niinku sammaan. Hei, mä uuvahin.
Kun mä yritän tappaa tätä nyrkein, mutta se ei onnistu. Hei, mua tulee tappaa Greiling ja mä oon uuvahtanut. Älä! Ota! Miksi tää on nyt? Ota! Mä paan tähän lisää mehiläispesiä. Mä paan. Tuon kanssa. Musta tuntuu, että me ei saa tätä kuitenkaan. Mä lähden tekemään sitä meadia. Joo. Sieltä se tuli. Ai sä oot siinä, vittu mä katsoin silleen, että missä nää oot ja... Sä olitkin siinä. Ensinnäkin uuvahin. Se on joku sun oma käsi. Mä en oo ikinä käyttänyt tota. Ai uuvahtaa. Siis kyllä mä niinku tajuan, mitä se tarkoittaa, mutta mä en oo niinku henkilökohtaisesti ikinä käyttänyt sitä niinku arjessa silleen. En mä yleensä sano, että mä nyt uuvahin tai... Tai no ehkä joo, joskus. Mutta en sano paan. Mä sanon paan. Mä sanon joskus. Aika monestikin. Sitten sää, joo. Mut nää. En mä kyllä sano nää. Mä en sano, että nää, vaan mä sanon, että Nää. Niin, ootko nää? Niin, ootko nää? Otahan sitten. Copper knife. Tämä Ei muuta. oikeesti. Fine woodia tarvii 25, niin kyllä meidän on pakko ennen sitä saada 25. niin joku kunnon työkalu. Täällä päätyarkussa 21. Toi on niin perus. Niin on. Tuo on niinku aina. Poikkeuksetta oikeastaan tulleet 20. Niin. Mutta sä et uskonut, että se on murresana ylipäätään se kytää. Niin, mä luulen, että se on ihan perus. Tai silleen, että moni muukin sanoo, että 26 tai 23 tai jotain. Otetaan nyt ensimmäiseksi suunnakseen tuo kori. No nehän on molemmat samassa suunnassa. Niin on, mutta mennään siihen eka. Joo. Perkele poisa sieltä! Tuolla on muuten ihan... pyörii. Voitko piiriä pyöriä nyt jossain muualla kuin siinä mun kamppeiden vieressä? Joo. Toi on tommonen. Toi on tommonen jännä. Mut kun mulla se on sitten just niinku vaikka poissa, niin mä oon vaan poissa. Siihen tulee se E, poissa. Niin. Mutta ei lähde S kyllä sieltä välistä pois. Niin. Siis mulla välillä lähtee, mutta se on varmaan silloin, kun on kiire. Niin, sitten se sanoo sitä sanalla. Joo, en kyllä jaksa uskoa, että tästä mikään trolli pääsee yli. Hop. Just pääsee yli hyppäämään, niin meinaatko, että trolli rupeaa sitä hyppimään? Meinaatko? Luulekko? Niin, meinaatko, luuleko? Siinäkin voi tulla, että meinaatko nää. Aika perus. Perus. Kyllä tää saa. Hirveästi tekee enempi lämmä. Enempi. Vähempi. Onko tää edes murresana? Mä en tiedä sanonko mä noin. Mä sanoisin ehkä enemmän. Mä sanon enempi välillä. En mä tiedä, sanonko mä aina enempi. En tiedä, mutta jos mä ajattelen itteni tuohon samaan tilanteeseen, niin mä voisin olla silleen, että kumpi tekee enemmän lämmää. Mutta musta tuntuu, että mä en sano sitä vähempi niin paljon. Mutta sanoit sä vähemmän ja enemmän kuitenkin. Kyllähän sä Sanoo. Tuo tulee aina välillä enempi. Tuo on taas tämmönen hämyykortti tuo. Niin on, se on silleen, että tuleeko vai eikö tule. Niin. Tulukaapa nyt loputkin, hei. Tulukaa. Hei, onko sulla jotain ruokaa nakata niille tonne vai? No, mulla on sieniä, mä voin viskata ne tänne, niin varmaan kaikki juoksee heti. Noniin. Menkää syömään. Menkää. No emään. Männystä sais. Voinko edes tehdä se, että käydä hakemaan sitä mäntyä sitten? Koska sitä me saadaan. Kaikki, mitä me puhutaan, kuulostaa jollain tasolla niinku raskaalta. ei nyt sentään. No onhan, koska toihan on just niinku saadaan. Saadaan. Ei sitä kirjoitettaisi tolleen, että... Ei niin, saadaan. Se olisi. Mutta se saattaa tulla tolleen, että saadaan. Niin. Menkää. Niin, ei oo menkää, vaan se on menkkää. Menkää. En tiedä. Siis tää on niin mindfuckia. Niin on, mutta tommoista raskasta se on puheesta, että meille tulee ne tuplakonsonantit välillä sinne sanojen loppuun. Mutta sillä lähti jo tosi paljon hellaa, kun sä löit sitä. Hellaa. Tää on paljon parempi, nyt mahtuu kuule juoksemaan vaikka miten päin. Jep. Paljon. Hei, mutta tää oli se eka sit ihan alusta. Tosiaan. Nyt hellaa. Niin, hellaa. Selkeä. Hella. Perse, kun se lyö niin nopeaa. Nopeaa. Tää on semmonen, mitä mä en sano melkein ollenkaan. Oikeesti. Se tulee sulta aina. Onkohan toi pimmeetä vai pimiää? Niin se on se kysymys. No kun se on silleen, se riippuu siitä, että sanonko mä sen silleen läpäällä vai tosissaan. Vähän niinku. Pimmeetä on tosissaan. Niin, mä oon silleen, onpa täällä pimmeetä. Mutta jos mä oon silleen, onpa täällä helvetin pimiää, niin se on vähän silleen, niin se ei ole niin tosissaan. Tai että tuo tulee helvetin nopeaa. Tai jos sanoo, että toi tulee ihan hemmetin nopeeta. Tai niinku silleen, se on vähän niinku siitä kontekstista jotenkin. Joo. Tai ehkä siitä niinku moodista. Niin, totta. Onko se silleen veikeä vai semmonen tosissaan oleva? En mä nyt sano tosissaan, että toi Bonemass tulee tosi nopeaa tuolta nyt kyllä. Toi on kyllä totta.
Mä Siitä sanoin, voi että, huomata. että se tulee nopeasti. Menee reissuks män. Siis mä en kyllä sano ikinä En ikinä. Männä. Jup. Siitähän se juontuu. Mutta aika rare mun puheessa. Niin. Ja sit sen jälkeen tulee muuten joku drakoonityyli. Drakooni. Tässä vielä näitä bosseja oisi. Että Oisi. Taas toi on tommonen niinku, enpä tiiä. Niin, ei joka kerta, mutta ehkä välillä. Ehkä ei. Tähän tarvii ironia 8 ja 4 kopperia, ja tossa pystyy vissiin niin kuin tuhoamaan niitä vanhoja aseita ynnä muita. Mitä ei niinku tarvi enää. Valihentämään. Mä en tarvii enää tätä asetta. Mä en tarvii. Tarvii tai tarvihe. Tai tartte. Aika monta. Onkohan tollaista? En tartte. Mä en Tartte. Sanot varmasti, että Kyllä. tartte. Mä en varmaan sano kyllä. Ehkä joskus mä en tartte tätä enää. Mut valihe. Valihetko. Valitetko? Miten muuten se sanoo edes Niin. ihminen? Valitsetko? Niin, onko tuo edes murresana? Nyt mä rupean epäilemään. Koska valihetko. Valitsetko? Kyllähän ne sanoo tolleen. Valitsetko? Valitsetko? Valitsetko sieltä 3? Valihetko. Valitsetko sieltä 3 korttia? Valitset tästä 3 korttia. Vaikka. Valihet tästä 3 korttia. Nee. Tekis meille kuunnella niinku muista murteista niinku samaa sanaa. Että miten muut sanoo. Koska kyllähän niinku kirjakieltä on vaahdot. Merellä on kovat vaahdot. On kovat vaahot merellä. Vuahot. Jotkut sanoo varmaan vuahot. Vaahrot. Vaahrot. Vuohtopäät. Vuotopiet. Onpa tuolla merillä kovat vuohtopiet. Kunnon tuommoista suun soikeuttamista. Ruvetaanko nyt laajennushommiin? Nytten. Se on, mutta onko tuokaan murresana? En tiedä. On. On. Nytten. Nytten. No onhan tuo nyt varmasti. Mä tapan nää paskajantut tästä perästä. Ai. No, sieltä kato se. Hei, otetaan Kätönen. mitään. Kato, tulee ylhäällä on jotain. Sä. Tuo ilmassa leijuu! Merkkaa sitten, jos on isoja niitä mustikkapehkoja. Joo. Mitä tässä nyt tapahtuu? Miksi me yksi veihti pystytään vaan tekemään? Veihti. Aiku sä oot pötkölläs. Ei voi nukkua! Sä oot Millä pötkölläs. koivuja No istutetaan? niistä tulee niitä ihme rykäleitä. Rökäle mainittu. Onko tässä pelissä rökäleitä? On varmasti. Mä en ole varmaan niinku ikinä kuullut tota sanaa rökäle. Tai on varmaan, mutta en tässä kontekstissa. Ja silti mä tiesin, mitä sä tarkoitat tismalleen. Se oli ihan mahtavaa! Niin. Se vaan niinku kuulostaa siltä. Niin on. Sana. Ja tuota se paljolti on silleen. Niin. Meidän murteessa myös, tai tässä on niinku puhettavassa. Tulee semmoisia sanoja, minkä sä oot kuullut joskus lapsuudessa tyyliin. Niin. Ja sitten yhtäkkiä sä sanot sen, ja sitten toinen ei ole ikinä kuullut sitä sanaa, ja se on vaan silleen, mä tiedän tasan tarkkaan, mitä sä meinaat. Niin, jep. Vaikka se ei välttämättä edes niinku tarkoittaisi sitä. Tuskin Niin. kukaan muu käyttää niinku jostain koivun siemenestä tota sanaa, mutta Niin. siis... Pitääkö se notski olla täällä sisällä? Pitäis tehdä tähän keskelle vaan semmonen kolo tähän vaan ja sitten laitetaan se sinne. Ei kun oota, kokeilla näitä. Tähän. Laitetaan se tänne. Ei kun hei nyt. Olipa meillä pieni mökki. En mä tämmöstä kolloa kyllä halua. Laittaa se vaan tuohon, kyllä se varmaan toimii. Ei kun tehdään se takuu, että kato. Se! Ei nyt, älä maata! Teesi! Noin nykkäästi. Pistä okei. Pitää kuivalihaa. Oikeesti Samuli vaan kuivalihoiksi, ei siinä. No, tää on helvetin hyvä. Mitähän sillä tekee? Varmaan voi kerätä asioita sinne kärryyn ja kuljettaa. Esim. Jos mennään kopperia hakkeen, niin saisikohan sinne läjättyä niitä. Vai tähän vähän simmaa. No niin, mites tätä vetää? Nui. Noniin, 10 minsa. Mistä tarvit kuparia? Että voi rakentaa sen forgen. Mut eiks meillä oo forge? On, mutta se pitäisi saada rakennettua sinne toiselle puolelle. Eiks sit saa sen kuparin, kun sä rikot sen? Saa, mutta sitä kuparia ei saa vietyä portaalilla. Niin, mutta viet veneellä. No niin, voi sen tehdä silleenkin, mutta siis se pitää tuoda taas takaisin. Mä ajattelin, että se soma hakkee ne kuparit tuosta jostain läheltä metiköstä. Ja... Niin, no joo. Metikästä. Jos minä lähden hakkeen sitä kuparia. Ei kun vittu, tätä ei voi edes näin tuhota. Nyt pitää pieksää se. Pieksää! Pieksetään. Tuu pieksää. Pieksettään. Ai, Mä en kyllä sano noin yleensä. kyllä kelepa. Ylänkelepo. Ei saa, kyllä ihan kuin sä riullaa. Ei
Tossa on nyt toi talo. Näkyykö siellä kettä? No ei siellä kyllä mun mielestä näy. Apua! Hei, nyt tule pois sieltä veistä! Mä oon taas myrkyttynyt. No niin, näkyy. Mä kuolen. Oikeesti, juokse tuonne kotia päin. Meillä on ihan hyvin sitä rautaa. Tarvitaanko me mukaan vielä? Ei täällä edes oo mitään kryptaa ennen. No pakkohan täällä olla. Siinä oli kaikki. Noniin. Tuleeko mitään jälkinootti? Eikä tossa. Siis aika perus meidän niinku arkikieltä. Niin, kyllä me tolleen puhutaan niinku normaalisti. Ehkä ne on niinku just niinku liioitellut tommoset murreen, niin ei niitä ehkä niin usein, mutta Niin. perus sanat kyllä. Jep. Et siitä vaan veikkaamaan, mitä murretta me puhutaan. Jep. Mut hei, kiitti kun katsoit videon. Muista tykkää, jos tykkäsit, ja tilaa se kanava. Me nähdään sitten ensi videossa. Se on moro! Moi!